Vitun monta kertaa tappanut äijän ton. Kato, sillä on tankbatteri tolla äijällä. Noin. It's only pixels, my friend. It's only pixels. But now, I need to come and take your pixels, man. May the best PMC win, my friend! Kuunnellut ton kaiken oikeesti! Se on kuunnellut ton kaiken oikeesti! Se on kuunnellut ton kaiken! Mikä tää jatkaa? Mikä tää on? Kato striimi jakee, mitä vittu? Mikä asunto tää on? Mitä vittu? Aie näppäilee tää! Mitä vittu? Onks toi, nyt on kyllä, onks toi next level gangsta, mitä vittu? Come on, you bitch! Yeah, boy! Yeah! Vähän karkaan täältä sit. Otin ulos tosta. Ei löytynyt kaukein. Otin tosta. I surrender! I surrender! I surrender! Hello, I surrender! I surrender! What is going on here, guys? No fire! No fire! Friendly! Very friendly, very friendly! Taiga! Nice taiga! You are very submissive, boys! Sä saattaa, että no alent! Man, guys, I'm scared! I'm scared for my life! Амай. Эй, земля, вы стрелять не хотите? Наблюдаем! Митто! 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 А силимат пасю. Сиел. Митта виттуа, виттуа, мика шотти! Тällä vitun ripulitähtäimellä vielä ton. Ei vittu. Yes! Yes, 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 yes! Woo! Vitu sallu. Tiedätkö, me katsotaan tässä. Me halutaan kuvata tää, kun ei viitu. Vähän hyvä. Mä oon kuvaajana. Runkkaa. Oi
vittu, siihen jäi. Jes! Kuoli. Oma kuoli. Osuin kerran. Täppen päät. Now you are alone, bitch! Die, potato! Kolme kuoli. Jäi. Ja vielä toinen. Saanko mä sen toisenkin tohon mukaan? Kuka toi on kuolleen tosa? Saanko mä sen äsken tohon vittu? Mä kuolin sille vikalle raikulle, ihan vitun kiva. Aika jää. Muuten sitten ammo keissi repussa. Oh no. XX-sarja, XX Mega Edit God Montage. Jep, semmosia ihan vitunmoisia tota noin, niin, transitioefektejä ja tota noin, niin, kaikki värit ihan vituilla ja salamaa lyö joka kerta, kun kuolee tota noin vihu ja vitumainen jynttää dubsteppi tohon ja aukahtaishan se. Mä oon siellä kahden laatikon välissä. Vähän eteen. Mä tiekkaskelen päin. Are you like Wuha? Oh! Oh my god! Oh! No! Get the camera! My heart's beating, my hands are shaking. Come on, feel like it. Oh, yeah.